Huomenta taas. Päivi Räsänen kirjoitteli X:ssä, entisessä Twitterissä, pajusta, joka oli tullut katumapäälle sukupuolileikkauksestaan 10 vuoden kuluttua. Aika pitkä aika. Minä sanoisin, että kysyn tämmöisen peruskysymyksen, että kuinka moni teistä haluaa kopiomiehen tai kopionaisen? Jos minulla olisi on vara valita, niin kyllä mä mieluummin otan aidon naisen kuin kopionaisen. Kuka niitä kopioita haluaa? Mä kysyn vaan. Varmaan niitä on joku marginaali pieni ryhmä. Lesboja esimerkiksi, jotka oikeastikin on piiloheteroita, mutta miesvihassaan vaan uskottelevat olevansa lesboja. Eli sitten tehdään sille partnerille proteesikikkeli. Ja sitten rakastellaan niin kuin heterot. Eli lesbo olikin piilohetero. Sanoisin, että älkää edes harkitko. Koska ne kopiovehkeet ei toimi lähellekään niin kuin se aito oikea maila tai pipari. Siinä on älyttömät hormonaaliset hoidot edessä ja silti sä et edes ole 50% mies tai nainen. Sä oot vaan huono kopio. Ja kuitenkin on sellaisia ihmisiä maailmassa pilvin pimeän, jotka rakastaa sinua juuri sellaisena kuin sinä olet. Eli jos sinä olet naismainen mies, sinulla on kikkeli, niin siellä on porukkaa, joka haluaa sinut juuri sellaisena kuin sinä olet. Sinun ei tarvitse olla nainen. Ja sitten nämä transut parkuu sosiaalisessa mediassa ja että minkä takia hänen nyt olisi pitänyt kertoa sokkotreffeillä, että hän on leikattu mies. Minkä takia häntä torjutaan? Minkä takia se sukupuoli on niin tärkeä? Ja kyllähän se on. Joku saattaa haluta lapsiakin. Tai joku 99% vaan nyt ei halua niitä kopioita, kun aitojakin on saatavilla. Siinä on sitä mietittävää. Tämä yhteiskunnallinen rappio. Tämä on mennyt nyt niihin mittasuhteisiin, että ei tässä voi olla edessä mitään muuta kuin kovat ajat. Kovat ajat on tulossa ja kovat ajat luo kovia miehiä ja kovat miehet luo taas hyviä aikoja. Tämä on pelottava tilanne. Tämä sisäinen mädättäminen, ihmisten aivotoiminnan hämärtäminen, tämä on ihan järjetöntä. Omilla aivoillaan ajattelevat järkevät selkeät ihmiset
vaimennetaan ja niitä ei kuunnella ja näitä vähemmistöjä, pervoja hypetetään. Täällä Thaimaassa on tyttöpoikia, leidipoikia, miksikä niitä nyt sanotaankin, niin niiltä kysyy, että oletko sinä mies vai oletko sinä nainen. Niin ne vastaa, että minä olen ladyboy. Minä olen naismaisesti käyttäytyvä mies. Eli niillä on niinku aito ja järkevä kuva itsestään. Ne ei kuvittele olevansa naisia. Joku niistä saattaa tietysti toivoa olevansa nainen, mutta noin pääsääntöisesti ne ei kuvittele olevansa nainen miehen kehossa, vaan hän uskoo olevansa ladyboy, naismaisesti käyttäytyvä mies. Ehkä tässä olisi niinku psykologisen korjauksen paikka ennemminkin kuin fysiologisen korjauksen paikka. Ja ei ainakaan yhteiskunnan varoilla sitten suoritettaisi niitä niin sanottuja korjausleikkauksia. Ja ei ainakaan jo pienille lapsille koulusta lähtien tuputeta sitä monisukupuolisuus- ja väärän sukupuolen ideologiaa. Tämä näin niin kuin vanhan miehen maalaisjärjellä. Kiitos, jos jaksoit kuunnella. Pane kanava tilaukseen ja anna peukku. Se auttaa näkyvyydessä.